etkä säkään nyt rupee. Tee nyt kärrynpyörä. Mä otan videolla. En tee. No, mutta sä teit äskenkin monta. Eilen ois kannattanut Jenny. ottaa video mun siis. Oot sä Jenny humalassa? En. Kun sä näytät vähän siltä. En mä näytä Ja sä sieltä. teet kärrynpyöriä ja... No ei se haittaa, mä teen kärrypyöriä aina harkoistakin. Tätä on hauska katsoa joskus myöhemmin. Oikein se hävettää ihan sikalla huomenna taas. Miksi? En mä tiedä. Etkö sä tiedä? En tiedä. Mitä sä oot tehnyt? En mitään. Mitä sä oot tänään tehnyt? Mistä häpeä tulee? Niin. Oisit sä ottanut sun housut pois äsken? Oisin. Nonni. Niinpä tietysti. Mitä muuta sä olisit ollut valmis tekemään? En mitään. Et mitään. En mitään. Kiltti Jenny ei olisi tehnyt muuta kuin esitellyt polviarpea. Mä olisin näyttänyt vaan mun polven arpeen. Okei, kiva. Joo.